Tarjalla 80 kiloa, Ron Linet, Iso-Britannia ja Koba Todadze, Gruusia. Siinä on oikein Rambo nyt. Joo, hänen lempinimensä on Rambo. Hän on Briteissä klubin, kädenvääntöklubin opettaja. Yhtä tyylisuuntaa harrastaa. Ja hyvin on näyttänyt opettajalla opetuksen menevän itselleenkin perille. Ron Linet aivan loistavassa väännössä, jos siihen otetaan tuo väännön mitta huomioon, niin siinä ei kaverilla ollut paljon vastaan panemista.